Morjesta. Morjesta. Hienoa, että tulit tänne videoon ja klikkasit tämän videon niistä miljoonista eri vaihtoehdoista. Tällä videolla katsotaan, kuinka paljon YouTube maksoi mulle rahaa maaliskuussa. Tämä on uusi video, tämä on uusi videosarja. Mä teen tästä oman soittolistaa ja joka kuukausi, kun YouTube raportoi mulle, että paljon kuukaudessa on tienattu, niin mä teen siitä videon, jotta sä ja mä voidaan katsoa myöhemmin sitten, että kuinka kävi. Mun mielestä tämä on tärkeä aihe. Puhu rahasta kahdesta syystä. Ensinnäkään Suomessa ei puhuta riittävästi rahasta, koska me ollaan kateellisia, mutta mä näen se asia niin, että mitä enemmän puhutaan rahasta tai mistä tahansa asiasta, niin me voidaan oppia yhdessä siitä, koska mä kerron mun näkökulman, sä kerrot sun näkökulman. YouTube on vieläpä siitä ihmeellinen maailma, että täällä on olemassa menestyksen kaava ja menestyksen kaavoja. Eli meillä on jokaisella oma polku, täällä voi menestyä tuhannella eri tavalla. Niin on erittäin tärkeää, että vaihdetaan kuulumisia ja kerrotaan, että mikä toimii mulla ja mikä toimii sulla, jotta me voidaan yhdessä oppia toisiltamme. Lisäksi mä haluaisin, että tässä videossa me katsotaan yhdessä, että mikä on se realismi tuolla YouTube-rahan takana. Paljon sieltä tulee ja paljon sieltä ei tule. On erittäin tärkeää ymmärtää, että missä ne rajat menee. Socialblade.com kertoo jotain, ja nyt sä voit verrata tähän mun videoon, että paljon se mulla sit tosiasiassa oli maaliskuussa. Ja kuten oot mun aikaisemmilta videolta tottunut, katsotaan yhdessä tuolla YouTube-studios, mulla ei ole mitään tarvetta salata tuolta mitään, mä näytän kaiken. Mä oon nähnyt paljon semmosia vastaavia videoita, missä ei oikeastaan näytetä mitään, puhutaan vaan. Mun tapa tehdä näitä videoita on se, että mä näytän enemmän kuin mitä mä puhun. Joten hypätään tonne YouTube-studion pari. Okei, tässä mä oon YouTube-studiossa. Mä menen tänne tilastot välilehdelle, eli tilastokeskukseen, ja täältä oikeasta yläkulmasta mä säädän ensimmäisenä, että katsotaan maaliskuuta. Ja jotta ymmärretään, mistä homma on, niin kuin, mistä on kyse, niin ei voida mennä suoraan rahaa, vaan pitää katsoa, mistä raha on rakentunut niin sanotusti. Katsotaan siellä lopuksi, että edetään noin välilehdet tuosta järjestyksestä, niin sitten tulee sitä ymmärrystä, että mistä tää tulee ja miksi mulla on jotain, miksi sulla on jotain, miksi mulla ei ole jotain, miksi sulla ei ole jotain, niin voidaan sitten vaihtaa. Pistä tuonne kommenttiin alle, että miten tää näyttäytyy sulle ja miten tää vertautuu sulle. Okei, etusivu. Maaliskuu oli ensimmäinen kuukausi, jolloin mä sain mainokset päälle, mut hyväksyttiin YouTube Partner Programmiin, joten nyt on mahdollisuus katsoa, mutta täydet kuukaudet, mitä nähdään, miten tehdä rahaa kotoa, on mun tämän kuukauden suosituin video, vähän reilulla 1000 näyttökerralla. Sitten oli naisten päivä, mä tein sinne nopea videon, koska halusin kunnioittaa naisia heidän päivänään. Se menestyi hienosti, 900 reilut katselukertaa. Ja sitten mulla on tämmöiset perusvideot, kun mä oon lähtenyt Wordi- ja Exceli-videoista aikanaan, ja ne on tuolla, osa on jopa yli kaksi vuotta vanhoja, niin ne työstää tuolla taustalla koko ajan ja tekee myöskin rahaa. Ja tää on mun ongelma, että kun mä oon vaihtanut aihetta vasta myöhemmin, niin tää vähän sekoittaa algoritmia, tää vähän sekoittaa tilaajia, että mistä tästä kanavassa on oikeasti kyse. Tää on se, mistä mä puhun, että älä tee näin. Mä joudun nyt tekemään, koska ne tuo mulle fyffendaaliin. Eli tässä näkyy 10 suosituinta, ja ei yksikään oo YouTube-video. No niin, tai siis YouTube-valmennusvideo. Katseluaika on tullut kivasti 840 tuntia, ja se menee aika hienosti. Täällä näkyy tämmöisiä pudotuksia, niin katselukerros kuin katseluajasta, niin se on lauantai-päivä. Jostain syystä mun videoita ei katsota lauantaina. Perjantaina lähtee hiipumaan, lauantai ei katsota juurikaan, ja sit sunnuntai, kun mä pistän uuden videon levitykseen, niin sit se aina innostuu toi katselu. Näyttökerrat ja sitten katseluaika sitä myötä. Ja täältä näkyy videotkin. Mulla on semmoinen 4 videoa kuussa ja sit siihen vähän päälle shortsia ja jotain muuta tiellä siihen. Mutta siis kerran viikkoa video, se on mun tavoite ja tahti. Ja jos joku viikko tuntuu, että pistetään toinenkin, niin sit pistetään toinenkin. Että se menee vähän, se toinen video on semmoinen vapaaehto, mutta yksi on pakollinen, mitä mä haluan pitää. Tilaajia on tullut 111 kappaletta tommosella hajonnalla. Täällä on yksi päivä vieläkin, että on miinuksia, mutta aika vähän täällä on enää tämmöisiä, että on vaan 0 tilaajaa per päivä. Mä tykkään, että se on hyvä. Niitä oli ennen todella paljon. Että oli vähemmän semmoisia päiviä, että tuli itse asiassa tilaajia. Nyt on semmoisia, että on niin lähes 10 tuolla. Olisiko 9 tuossa? 9, kyllä. Sitten tavoittavuus.
Täällä on impressioita on 122 000, eli 122,2 000 kertaa mun pikkukuva on näytetty jollekin, ja sitten niistä on klikattu 5,3%. Siinä olisi töitä tehtävänä, toi pitäisi saada sinne lähemmäs 6, jopa 8, sitten menisi tosi hyvin. Mutta siis tää on se potentiaali, tää 122, ja kuinka hyvin mun otsikko ja pikkukuva toimii, niin tässä on tulos, eli 5,3. Se aika lailla tasot, aika pitkä se on ollut tämmöistä samanlaista tasasta vioa. Se ei paljon siitä ailahtele. Ja mitä enemmän mä teen videoita, niin sen rauhallisemmaksi ja maltillisemmaksi toi menee. Mikä täällä liikenteen lähteistä, niin 36% on tullut ulkoa, se on hienoa. YouTube-hausta ja videoehdotuksista toinen 30% vähän reilu, ja sitten loput sitten sekalaista. Ja mun kanava ja videot on ongelmakeskeisiä, ne on vahvasti hakukoneoptimoitu, sen takia esimerkiksi Google nousee tosi tärkeänä työkaluna mulle, joka tuottaa mulle katselukertoja, joka toisipäin kääntäen sitten muodostaa ongelman, koska ihmiset hakee sen ratkaisun siihen ongelmaan ja sitten häipyy, eikä tule välttämättä koskaan enää takaisin, koska video oli niin hyvä, että se ratkaisi se ongelma ja nice. Mutta näiden osalta niin not so nice. Katselukertoja jo tullut maaliskuun aikana 15,3 tuhatta ja nämä määrät ovat, nämä on niin isoja, että mä enää tajun niitä, niin mä katson aina näitä, että no mitä nämä, niin onko nämä menossa ylöspäin vai alaspäin vai tasaisesti, koska mulla on kyllä ihan sama, että onko se 15,3 tuhat vai 14,3 tuhatta, se ei kerro mulle mitään, se on niin iso, en mä osaa edes käsitellä noin isoja lukuja. Ja sitten yksittäisiä katsojia, tämä on tärkeä, 9,2 tuhatta, eli tämän mä mietin niin, että mä oon tavoittanut maaliskuun aikana 9,2 tuhatta yksittäistä ihmistä, ja se on mulla iso, koska sen mä osaan käsittää. 9,2 tuhat ihmistä, kun laitetaan yhteen paikkaan, niin se on ihan valtava. Se on joku jäähallillinen ihmisiä. Ei kaikki liigajoukkueetkaan pääse siihen. Okei, aktivointi täältä löytyy. Katseluaika tunteina 840,1. Tämä on mun vahvuus. Mä sain, mulla oli joku yli 5000 tuntia ennen kuin mulla oli lähelläkään 1000 tilaajaa kasassa. Ja sitten mä mittasin sitä siihen partneriohjelmaa, joten ihmiset tulee katsoa mun videoita ja ne katsoo sitä ongelmanratkaisua ja hakee sieltä sitä juttua ja sit vaan häipyykö. Mutta ne katsoo sitä juttua, eli ne videot toimii, kun ne kerran sinne vaan eksyy ne ihmiset, niin ne videot kyllä toimii hienosti. Ja keskimääräinen kesto, tää on tärkeä kans, että miten ihmiset viihtyy siinä yksittäisessä videossa. Ja tää on nyt nousussa, ja mä oon huomannut sen, että kun tekee lyhyitä videoita, tai esimerkiksi shorts-videoita, niin tämä lukuma romahtaa, koska vaikka ihminen katsoisi minuutin videosta, niin 100%, niin se on silti alle 3,18, joka sitten vie sitä keskiarvoa alaspäin. Tämä toivottavasti muuttuu, kun YouTube kehittyy, toi shortsi on pakko saada paremmin mukaan, tämä ei tässä ole muuten mitään järkeä. Katsotaan yleisö, mitä siellä on maaliskuussa tapahtunut. Palavia katsoja, 10% ihmisiä on tullut takaisin, niitä, jotka on aikaisemmin katsonut, aivan erinomaista, ne on he on se potentiaali, josta saadaan mahdollisia faneja ja niitä tosi seuraajia, jotka auttaa sitten mua kehittämään tätä kanavaa. Kiitos, jos olet palava katsoja. Erinomaista, että olet täällä ja erityiskiitos niille, jotka laittaa vielä kommentteja tonne alle ja peukkoja ja kaikkea. Niin siitä saa energiaa sikana. Yksittäisiä katsojia, tosiaan toi sama ja sitten tilaajamäärä. Joo. Sitten hypätään tuloihin. Eli nyt on niinku käsitys siitä, että kuinka paljon näitä on katsottu ja kuinka pitkään, niin nyt voidaan ymmärtää siitä rahasta jotain. Et muuten, jos tota ei oltaisi tehty, niin tästä rahasummasta ei välttämättä tajuaisi niinku yhtään mitään. Koska raha muodostuu jokaisella kanavalla eri tavalla, ja sä et voi niinku suoraviivaisesti verrata yhtä kanavaa toiseen, vaan pitää myös ymmärtää, että mistä se raha ehkä on sinne muodostunut. Että miksi esimerkiksi, jos on kaksi identtistä kanavaa, niin toisella saattaa olla lukema yksi ja toisella lukema kaksi, sinne niinku ei pysty rahasta päättelemään mitään. Tulot. Arvioidut tulot tämän maaliskuun ajalta on 74,91 €, joka on siis näkyy tässä graafissa sillä, että 11 päivä on, vai onko toi 10. päivä on lähtenyt mainokset päälle. Tuolla on ekana päivänä 38 €, toisena 2,35 €, sitten on 1,66 €. Eli tässä näkyy tässä käyrällä, että kuinka paljon yksittäinen päivä on tienannut mulle rahaa. Ja täällä on huippupäivä, on varmaan toi päivä, sunnuntai, videojulkaisupäivä. Ehkä tässä on puhuttu rahasta.
tässä videossa, niin siellä on tienattu 5,76 €. Which is very nice, very nice. Eka mieti ensimmäiset 10 päivää ja sieltä tulee femmapäivä, se on erinomaista. Pikkasen ollaan tavoitteesta jäljessä, sillä tavoitteen tämän vuoden on saada 20 € per päivä aikaiseksi. Hei, sitten on kaksi. Täällä arvioidut tulot, täällä voi vaan prassailla, että mä sain näin paljon rahaa tässä kuussa, mutta sille ei voi oikein verrata vielä oikein mitään niin kuin rehellisesti. RPM on yksi niistä arvoista, mitä voi verrata. Klikata sitä. RPM on siis toi viimeinen M, tarkoittaa 1000 katselukertaa. Se ei ole siis 1 000 000, vaan 1000 katselukertaa. Se on joku tosi vanha englannin kielen sana. Ja RPM käytännössä tarkoittaa mulle sitä, että kuinka paljon 1000 katselukertaa tarkoittaa minulle rahassa. Eli kun kanava saa 1000 katselukertaa, niin kuinka paljon se on rahassa minulle? Kuinka paljon siitä minä tienaan? Eli tavallaan, että kuinka arvokas tuo kanava on mulle? Ja nimenomaan mulle. No miksi mä korostan mua? Katsotaas. Tässä on vieressä on isompi lukema. Täällä on tämmönen kuin toistopohjainen 1000 impression hinta. Ja jos sä oot kattonut jotain englanninkielistä vastaava video, niin niillä ei lue mitään tuommoista toistopohjainen 1000 impression. Niin lukee siinä, että CPM. Eli on kaksi lyhennettä. RPM ja CPM. CPM on vastaava, M on 1000, mutta toi C tai CPM tarkoittaa, että paljonko 1000 katselukertaa tällä kanavalla on rahana Googlelle. Eli kun tällä videoilla, tällä kanavalla on 1000 katselukertaa koostettu kaikista sen videoista, missä on mainokset päällä, niin kuinka paljon siitä on kerrytetty Googlelle rahaa. Ja Google maksaa siitä jonkun provikan, mä en muista niitä prosentteja, mä selvitän ne johonkin myöhempiin videoihin, niin Google maksaa mulle jonkun prosentin siitä CPM:stä. Eli CPM ei ole arvo minulle. RPM on. Eli RPM, jos haluat tietää, että kuinka paljon joku kanava tuottaa jollekin tubettajalle, niin selvitä toi RPM. Koska sen jälkeen sä voit seurata, että okei, että RPM on suurin piirtein tällä kanavalla tätä, niin sitä voi sitten verrata, että kun se on saanut jonkun 1000 vai 100 000, niin kuinka paljon se on sitten suurin piirtein tienannut sillä 100 000 katselukerran. Mutta tämähän ei ole näin yksinkertaista, että sä voit vaan ottaa. Nämä on niinku keskiarvoja. Kuten huomaat, tässä mä pistän tämän RPM takaisin, mikä oli tärkeä. Niin tämähän muuttuu päivittäin. Tona päivänä RPM on ollut 5 €. Tuolla se on ollut 10 €. Mikäs tuolla? 6,29. No mistä se johtuu? No se johtuu siitä, että mistä se raha tulee. Täällä on mainostyypit täällä alhaalla. Täällä näkyy, että mistä se raha on muodostunut, kuka siellä on mainostanut, minkä arvoisia ne mainokset on ollut, kuinka paljon niitä mainoksia on nähty ja kuinka pitkään, tai onko niihin klikattu niihin mainoksiin vai ei. Eli tämä on tosi monisyistä ja monimutkaista ja ei voi sanoa, että kun toi kanava on saanut noin paljon tilaa ja katselukertoi ja toi kanava noin paljon, niin tämä tienaa tämän paljon enemmän ja tämä tämän paljon vähemmän. Ei se toimi niin. Tämä on tosi monimutkaisempaa. Ja tämän takia tätä piti tarkastella tuolta, että paljon näyttökertoja, paljon katseluaikaa, kuinka paljon yksittäisiä tilaajia, katsojia, mitä se tulee. Ja sitten vielä se, että mitä se jakautuu niiden videoiden välillä. Eli nyt kun tässä katsotaan, mennään takaisin tuonne etusivulle. Nyt kun ymmärretään rahasta, niin voidaan verrata videoihin. Niin täältä mulla on yksittäinen video tehnyt mulle yhden tuommoisen 1000 arvoisen suorituksen. Täällä on hyvää naistenpäivää, melkein toinen mokoma. Ja sen jälkeen kaikki muut videot on tehnyt ne kaiken lopun määrän. Ja sillä ollaan päästy tähän 74 € ja 91 senttiä tästä maaliskuusta, eli noin 20 päivää. Hyvä. Tälleen lähdetään tekemään joka kuukausi. Katsotaan, että paljon tämä kanava on saanut katselukertoja, näyttöaikaa, miten tämä elää ajassa aina per kuukausi. Ja sitten kirsikkana kakun päälle katsotaan, että kuinka paljon se on sitten tuottanut rahaa mun YouTube-bisnekselle, jotta sä näkisit ja voisit verrata omaan tekemiseen, että kannattaako tämä, kyllä kannattaa, ilmasta rahaa, ilmasta vaivan palkkaa, kun se työ on jo tehty ja ne videot on jo tuolla, niin mainokset päälle ja rahat taskuun, jotta voi ostaa vaikka mikrofoneja tai kameroita tai vaatteita tai mitä ikinä, että
kanava lähtee. Tai sitten osta editoija. Hei, kiva kun katsoit. Nähdään seuraavassa rahavideossa tällaisessa vastaavassa. Se on morjestaan!